Tosiaan, tervetuloa Sapientisat podcastiin ensimmäiseen jaksoon. Minä olen Onni Myllyviita, kanssani on täällä. Katja Myllyviita, moikka. No niin, ja meillä on tosiaan tämmönen kattaus tänään saatavilla kuin Erich Fromm ja hänen teoksensa Tuhoava ihminen. Joo, onpa muuten mielenkiintoinen kirja. Tämä on Hyvinkään kirjaston varastosta kaivettu mulle, kun pyysin, että tämmöinen teillä pitäisi löytyä. Ratamon tiedoista luin. 1973 on tullut tämä kirja ulos ja hämmentävän ajankohtainen kirja. Mä luen täältä takakannesta teille vähän esittelyä. Erich Fromm käsittelee tässä uudessa tuotantonsa kärkipäähän kuuluvassa teoksessaan polttavan ajankohtaista inhimillisen tuhoavuuden ongelmaa. Juuri nyt, kun väkivaltaisuus ja kansainvälinen terrorismi uhkaavat maailmaa, hän tutkii aggressiivisuuden syntyä ja sen muotoja aikakautemme heijastumana. Eli Aivan. Vahvasti tulee taas se olo, että aika kiertää sykleissä. Kyllä. Ja nyt me ollaan taas niin kuin jossain Ollaan jumiuduttu ehkä jonkinlaiseen vaiheiluun, joka ei tunnu etenevän läheskään niin suurin harppauksin, mitä odotettiin. Se ehkä myös osoittaa sen, että joskus parhaat ajattelijat on sellaisia, joiden tuotannon kärkipäästä puhuttaessa puhutaan 70-luvusta, Joo. joka on tosiaan ei ole hänelle missään nimessä ollut rajoite siitä, että etteikö hänen näkökulma olisi edelleen niin kuin partaterää terävämpi nykypäivään. Kyllä. Ja siis jotenkin oli lohdullista lukea tätä ja samalla niin kuin ajatella, että aivan tämmöisiä samanlaisia uhkia ja pelkoja on ollut aikaisemminkin. Kyllä. Ja miten siinä Valtarin Sinuhe egyptiläisessä sanottiin, että ei mitään uutta auringon alla. Kyllä. Joo, ja semmoinen kivan niin kuin isällinen ja sanoisin, että niin kuin myötätuntoinen katse ihmistä kohtaan. Hän niin kuin ymmärtää meitä, Kyllä. minkä niin kuin, minkälaisten niin kuin kamppailujen äärellä me ollaan. Ei ole helppo olla ihminen. Kyllä, se on ehkä juurikin, jos tämä kirja pitäisi tiivistää yhteen toteamukseen tai lauseeseen, niin se olisi ehkä mun mielestä aika hyvä. Ei ole helppoa olla ihminen. Mutta sä lupasit vähän kertoa tästä kaverista. Joo, kuka Erich Fromm? Tosiaan Erich Fromm, saksalaissyntyinen sosiologi, psykologi. Mulla on teleprompteri täällä näin. Kirjankuvaus hänestä on siis psykoanalyytikko, sosiaalifilosofi, kirjailija, syntynyt Saksassa Frankfurtissa vuonna 1900. Hän opiskeli psykoanalyysiä, psykologiaa ja sosiologiaa muun muassa Sigmund Freudin ja Max Weberin johdolla. Ja väitteli filosofian tohtoriksi Heidelbergin yliopistossa. Vuodesta 1934 Fromm on asunut Yhdysvalloissa, jossa hän on julkaissut yli 20 teosta. Suomeksi Frommin tuotannosta on julkaistu useita teoksia. Mutta tosiaan hyvin monialaisesti kouluttautunut ihminen kyseessä, jolla on ollut hyvin laaja tuotanto tosiaan. Tuossa ei ole edes läheskään kaikkea siis edes tuohon kirjaan listattu tosiaan, kun tuotanto oli kattavaa. Hän oli tosi aktiivinen monissa Yhdysvalloissa, niin monissa tällaisissa rauhanaatteen ja tämmöisissä niin vastakulttuuriliikkeissä ja ryhmissä. Esimerkiksi just vastusti siis Amerikan sotilaallista imperialismia ja muistaakseni tätä ydinaseiden tätä
varustelukierrettä. Ajattelussa on hyvin vahvasti tosiaan sen psykoanalyysin osalta totta kai Freudin vaikuttama, kun sitten taas sosiologiassaan ja yhteiskuntafilosofiassaan hyvin vahvasti Marxin vaikuttama. Hän kuului myös tähän niin sanottuun Frankfurtin kouluun, jossa hän toimi tai ikään kuin tarjosi kritiikkiä sekä siitä Saksan silloisesta 30-luvulla kehkeytyvästä totalitarismista, että neuvostovallasta, että myös niin kuin kapitalismista ja voiton tavoittelusta. Että hyvin tämmöinen niin kuin monialaista kritiikkiä tekevä mies ollut hän. Kyllä, ja vahva ajattelija. Kyllä, ehdottomasti. Muodostanut niin kuin sekä ihmisenä olemisesta että sitten tällaisesta yhteiskunnallisesta ajattelusta. Kyllä. Niin tosi kattavan kuvan. Kyllä, se kattavuus ja se monialaisuus nimenomaan on mun mielestä ehkä sellaista, joka on nykypäivänä hyvin suosittua ehdottomasti, mutta joka on usein aika niin kuin matala-alaista sen suunnalta just lähinnä, että harva on näin, näin monialaisesti niin kuin, itsensä humanismiin ja tieteeseen ikään kuin laskenut. Että musta tuntuu, että niin kuin hän esimerkiksi tuossa kirjassani puhuu paljon populismista, oikeistopopulismista esimerkiksi, kuten on nykypäivänä vitsauksemme, niin musta tuntuu, että hänen niin kuin analyysi siitä se saavuttaa sellaista syvyyttä, mitä on tosi vaikea saada nykyisillä liberaaleilla ajatuksilla siitä, mistä ihmisen niin kuin tämmöinen poliittinen ja systemaattinen pahantahtoisuus tai sadismi voi johtua. Sen takia tämä olikin niin jotenkin ansiokas ja tässä ajassa edelleen resonoiva, kun mä oon siis itse miettinyt paljon sitä, että niin kuin mistä johtuu se, että just tämä populismi tuntuu niin kuin nostavan päätään vähän joka puolella, että onko ihminen niin kuin tyhmenemässä vai mistä on kyse, niin tämän kirjan kun mä luin, niin mä aloin ajattelemaankin niin, että tällä on yhteytensä tähän meidän uhkasysteemiin, kun mä oon siis kirjoittanut kirjoja paljon tunteista ja mä uskon tähän evoluutiopsykologiaan, että meillä on niinku uhkasysteemi on meidän voimakkain tunnejärjestelmä, eli kaikki muut tunteet niinku ohittaa tämä uhan kokemus. Joo, eli meillä on ollut 5 vuotta sitten tämä korona, mikä on jättänyt meihin jälkensä. Se on ollut pelottava kokemus. Kyllä. Ja se on myös eristänyt ihmisiä koteihinsa, mikä taas vahvistaa sitä meidän uhan kokemusta, kun ihminen ei psykologisesti voi hyvin eristyksissä. Ja se uhan kokeminen niin on altistanut ihmisiä sille, että me ehkä toivotaan, että löytyy joku vahva, itsestään varma johtaja, joka pystyy ratkaisemaan sen meidän uhan kokemuksen. Ja nämä populistit tavallaan hyödyntää nimenomaan tätä pelokkaan ihmisen uhan kokemusta. Eli siinä on joku semmoinen, kun me pelätään, niin me ikään kuin regressoidutaan ja meistä tulee niin kuin pieniä lapsia, jotka kaipaa, että tulee vanhempi, joka hoitaa tämän ison ongelman pois päiväjärjestyksestä. Joka laittaa asiat niiden oikeille paikoille. Kyllä. Palauttaa järjestyksen ja turvan. Ja tähän regressioon sisältyy tämä mustavalkoajattelu, se, että on hyvikset ja pahikset, niin kuin saduissa on. Ja draaman kaareen kuuluu, että pahan kuuluu saada palkkansa
ja paha pitää poistaa. Kyllä. Ja ikään kuin tätä tarinaa nämä populistit vahvistaa. Löytyy aina se vihollinen, joka pyritään likvidoimaan kokonaan. Kyllä. Ja tämä jotenkin selittää aika näppärästi tätä. Ja tosiaan se tieto, mikä populisteilla on, niin sehän on nimenomaan tällaista pirstaletietoa. He käyttää niin kuin jotain yksittäistä faktaa, mikä hyödyttää heitä siinä omassa agendassaan. Kyllä. Ja se tieto on irti kontekstista. Eli tekee mieli sanoa, että jos joku ihminen on tosi varma jostain asiastaan, niin epäile häntä, koska Kyllä. oikeasti tieto on aina niin kuin kehittyvää, se on aina ehdollista ja tieto ei ole koskaan lopullista. Ainoa tieto, mikä on lopullinen, on se, että jokainen kuolee vuorollaan. Ja muutoin taas ei ole paljon sellaista. No, matematiikan yhtälöt on No joo, ehkä ehkä tämmöiset tietynlaiset luonnontieteen niin kuin premissit ja aksioomat on ehkä tällaisia niin kuin niitä harvoja. Se, että ne on niin kuin väittelemättä faktoja, ei toki niin kuin tarkoita, etteikö niitä voitaisiin asettaa sivuun ja vääristää. Mutta mä oon ehdottomasti samaa mieltä tossa, että se taktiikka, mitä just oikeistopopulistit etunenässä, nyt ehkä Trump varsinkin viime aikoina, niin käyttää, on ehkä semmoinen tietynlainen nojaaminen siihen tietoon omasta karismasta, ainakin niin kuin, siis sille ihmisryhmälle, joka niin kuin, hänen kaltaisen ihmisen kokee karismaattiseksi. Tietynlainen niin kuin nojaaminen siihen, että ikään kuin sirottelemalla mukaan just jotain oppineen tai vakavan tai muuten niin kuin sivistyneen nippelitiedon tai pienten vaikka joidenkin tilastojen käyttäminen, kuinka se tavallaan toimii käsi kädessä sen karisman kanssa siten, että se kuuntelija täyttää ikään kuin sen tyhjän tilan oletuksella siitä, että wow, tämä ihminen on niin itsevarma ja viisas ja niin kuin laaja-alainen tietämyksissään, että hän ei edes koe niin kuin tarpeeksi mennä tässä asiassa jotenkin syvemmälle. Ja oikeastaan se on ne vastaanväittäjät, jotka alkaa jollain tosi niin kuin tylsällä ja usein ei läheskään yhtä karismaattisella tavalla selittämään just vaikka minkä takia vaikka jotkut niin kuin rikosilmoitusmäärät tietyllä asuinalueella on korkeammat kuin toisella. Siihen vaikuttaa se, kuinka paljon poliisipartioita siellä on. Siellä vaikuttaa niin kuin rodullistettu tavallaan rikosoikeuden epätasa-arvoinen käyttö. Tämmöisiä todella, niin kuin, siinä on semmoinen tietty epäsymmetria siinä, kuinka 30 minuutissa toinen voi laukoa loputtoman määrän valheita, joiden oikaisemiseen menee vähintään 30 tuntia. Niin. Ja ketään ei kiinnosta se 30 tuntia. Niin, se vaatisi jotenkin liikaa taustatyötä. Kyllä. Lähteä sitä kuuntelemaan. Kyllä, ja on sitten kannattajille tietysti sit, kun on saanut jo ne kannattajat, niin heille voi vaan todeta, että se on ajojahti. Se on ajojahti. Kyllä. It's fake news. It's fake news. Don't believe it. Kyllä. Tässä kirjassa oli siis hieno analyysi Hitleristä, ja mä luin sen vähän ahneena ajatellen, että saisiko siitä jotain yhtymäkohtia näille tämän ajan diktaattoreille ja populisteille. Oli vaan just toi tiedon hyväksikäyttäminen ja semmoinen syvä oppineisuuden ja sivistyksen puute. Eli se oli myös sama tuolla Hitlerillä, että hän oli kiinnostunut asioista,
ja tiedosta ikään kuin pinnallisessa määrin, jotta Kyllä. hän voi hyödyntää sitä tietoa ja jotta hän voi vaikuttaa sivistyneeltä. Ja ikään kuin hänelle oli etiketti ja käyttäytymistavat tosi tärkeitä, jotta hän ikään kuin vaikutti fiksulta ja sivistyneeltä. Eli hän rakensi niin kuin sen roolin näiden avulla. Kyllä. Toikin on hieno, huomattava tuommoinen peilikuva meidän tähän nykyaikaan, kun tuntuu, että just ainakin varsinkin puhuttaessa niin kuin tästä niin kuin amerikkalaisesta poliittisesta eliitistä tällä hetkellä, niin sehän on siis niin kuin, varmaan jotain niin kuin 80% tämmöisiä niin kuin, tosi karikatyyrimäisiä niin kuin diletantteja. Et on tärkeää nimenomaan se sellainen tietty eteenpäin asetettu kuva menestyksestä ja bisnesälystä ja strategioinnista, vaikka taidosta joidenkin niin kuin, buumialojen kapasiteetissa, niin kuin esimerkiksi vaikka ohjelmointi niin kuin Elon Muskin tapauksessa ja tällaisissa. Mutta sanon diletantteja siis sen takia, koska kun sitä pintaa raaputtaa vähäsen, niin käy ilmi esimerkiksi, että Trumpillahan on takanaan, onkohan se nyt 6 vai 7 konkurssia. Tämä on mies, joka on markkinoinut itseään sillä, että hän voi johtaa Amerikkaa niin kuin se olisi yritys. No konkurssia kohti ollaan. Niin, aivan. Joo. Kyllä. Joo, täällä tosiaan kun otsikkona on tuhoava ihminen, niin Fromm lähtee tutkimaan sitä ikään kuin näitä sodan mekanismeja ja sitä, miten ihmiset saadaan niin kuin mukaan tähän sotaintoon. Ja hän puhuu aluksi tästä jaottelusta. Siellä vihollispuolella ei nähdä ihmisiä, vaan siellä nähdään joitakuita. Silloin Hitlerin aikaan käytettiin ali-ihminen termiä ja toki meillekin on tuttua se, että silloin sotien jälkeen niin, oli ryssiä. Että milloin tavallaan niin kuin vihollisleirissä niin heitä kutsutaan termillä, joka ikään kuin asettaa heidät ihmisen alapuolelle. Ja nyt mä ajattelen, tällä hetkellä siis käytetään termiä terroristi tässä tarkoituksessa. Ehdottomasti. Ja terroristejahan on olemassa. He on tavallaan niitä, joilla se tuhoaminen on niin kuin tavallaan elämän päämäärä. Mutta pitää muistaa, että koko kansakunta, joku kansa tai rotu, ei he kaikki ole terroristeja. Kyllä, kuten esimerkiksi palestiinalaiset, joita vastaan Israel tekee kansanmurhaa. Aivan. Et aina on niin kuin joukossa monenlaisia persoonia ja tavallaan se ajattelu, että tuolla on hyviä ja täällä on pahoja tai toistepäin siis. Mutta jos sitä pysähtyy ajattelemaan, niin pakko myöntää, että se on aika yksinkertaistavaa ja mustavalkoista ehdottomasti. Ajattelua. Se kartoittuu ikään kuin tuollaisiin tosi ajattomiin niin kuin käsityksiin. Just esimerkiksi abrahamisissa uskonnoissa niin kuin tarinoihin vaan hyvästä ja pahasta ja lankeemuksesta ja luotosta johonkin niin kuin korkeampaan auktoriteettiin, joka pitää siinä hyvyyden sfäärissä. Koska siellä hyvyyden sfäärissä ollessa kaikki omat teot on oikeutettuja. Niin, toi on kyllä tosi pelottavaa. Tavallaan niin kuin estää arvioimasta omaa toimintaa kriittisesti. Kyllä. Tämä mustavalkoajattelu. Joo. Sitten tämä on mielenkiintoinen, kun hän lähtee pohtimaan tavallaan tätä ihmisenä olemisen niin kuin dilemmaa. Että ihminen, joka oivaltaa oman erillisyyden, oivaltaa samalla oman voimattomuuden ja pienuuden. Ja se on kammottava havainto.
Ja sitten toinen ristiriita on se, että ihminen, joka ymmärtää oman erillisyyden, niin ymmärtää myös oman vastuun. Et samalla kun me ollaan erillisiä ja vapaita, niin samalla kaikki, mitä me tehdään, vaikuttaa tähän maailmaan ja toisiin ihmisiin. Ja tämän tiedostaminen on tosi tuskallista. Kyllä, kyllä. Ja tavallaan kaikki, mitä me tehdään, on sitä, että me pyritään niin kuin hakemaan ratkaisua näihin kysymyksiin. Että kuinka tätä asiaa voi sietää. Siedosta puheen ollen meillä on täällä, pahoittelen kuuntelijat, olen huijannut teitä. Täällä on 3. jäsen. Hänen nimensä on Sadie. Hän on Labradorin noutaja ja hänellä on nyt omat kamppailunsa siinä vahvasti. Pahoittelemme äänihäiriöt. Hän yrittää saada kiinni kärpästä, joka näyttää kanssa aika toivottomalta. Kyllä, hän projisoi tähän kärpäseen tällaista tietynlaista uhan ja vierauden. No joo. Joo. Mutta joo, hän Fromm kuvaa tällaisia ikään kuin tätä meidän sokkeloa mainiosti. Että kun ihminen pakenee omaa voimattomuuttaan sillä, että hän lähtee tekemään. Hän hakee päämäärän. Me tarvitaan aina joku päämäärä. Ihminen lähtee touhuamaan ja muuttaa ympäristöään, mutta samalla hän muuttuu itsekin. Hän hakee tietoa ja samalla kun hän saa tietoa, kerää tietoa, niin hän ymmärtää, kuinka paljon hänellä on vielä sitä, mitä hän ei tiedä. Kyllä. Taas tulee voimaton olo. Ja kun ihminen kokee olevansa yksin, niin hän kerää ympärilleen lauman tai hakeutuu laumaan. Mutta kun ryhmälle tulee voimakas johtaja, niin taas tulee pelokas ja alistunut olo ja sama voimattomuus sielläkin. Ja tosiaan tämä vapauden ymmärtäminen tarkoittaa tosiaan kauhua siitä yksinäisyydestä, mikä siihen vapauteen liittyy. Kyllä. Vapaudessa on se erillisyys ikään kuin voimakkaana. Kyllä, se turvaverkko, joka muuten tuntuu pakkopaidalta, yhtäkkiä sen puute voi olla varmaan niin kuin tällaisella, evolutiivisella tavalla niin kuin ehkä tämmöisiä niin kuin syvimpiä kauhuja, mitä ihminen voi kokea. Se semmoinen, tai ylipäätänsä se kanssaihmisen, tai ehkä ei edes vaan ihmisen, vaan pelkästään niin kuin kanssaihmisen hyväksynnän puute. Niin kuinka se on tavallaan tosi ymmärrettävää, kun primitiivisessä heimoyhteisössä se on, niin kuin, se on merkinnyt niin kuin, kuolemaa. Kyllä, tai vähintään niin kuin, toistuvaa hengenvaaraa. Joo, ja tämä mainitseekin sen, että poissulkeminen yhteisöstä on ollut itse asiassa se pahin rangaistus, mitä on langetettu silloin, kun me ollaan eletty niin kuin ihmiskunnan varhaisvaiheita. Kyllä. Ja eletty näissä pienissä yhteisöissä. Et kuolemantuomio on tullut paljon myöhemmin käyttöön, että se ulossulkeminen laumasta on ollut niin kuin, se on ollut siistimpi ja helpompi versio ja se on kuitenkin tarkoittanut samaa kuin kuolemantuomio. Funktionaalisesti samaa. Jep. Muinaisessa Ateenassakin oli vielä tämä ostrakismi, eli, tai toisin sanoen niin kuin yhteisöstä poissulkeminen tai karkotus kaupungista. Aivan. Niin se on ollut niin kuin, se on tietyllä tapaa tämmöinen ehkä niin kuin sen välillisyyden takia niin kuin siistimpi tapa teloittaa joku ikään kuin sillä, että sut on niin kuin rajattu nyt ulos tästä. Jotkut sun sanat tai ajatukset on ollut tuhoisia tai vaarallisia tai ehkä vaan ei miellyttäviä, joten sut leikataan irti sun sosiaalisesta ympäristöstä. Niin, ja sitten mä ajattelen, että tämähän tavallaan toteutuu niin kuin joka päivä. Jos mennään katsomaan suomalaista peruskoulua, niin siellähän on näitä ulos porukasta suljettuja. Kyllä. Kauhuissaan olevia yksilöitä, että kuinka ihminen on niin kuin aina samanlainen silloin alkuvaiheessa ja nyt. Kyllä.
Voidaan mennä sitäkin niin kuin varhaisemmalle asteelle, voidaan mennä päiväkotiin. No niin. Se on siellä ihan yhtä, ei yhtään sen niin kuin, ei yhtään vähemmän niin kuin kauhea kokemus, mutta ei yhtään sen harvinaisempi siinä, että kuinka niin kuin pienestä lähtien meille mentalisaation myötä tulee niin kuin, hyvin niin kuin intuitiiviseksi tarpeeksi se yhteisön ja toisten ihmisten hyväksyntä, se kokemus siitä, että meidät voidaan valita leikkikaveriksi pikkuautojen kanssa. Ja kuinka tämä niin kuin sama dynamiikka ikään kuin kaikuu itsenään, vaan totta kai suuremmilla panoksilla myöhemmin elämässä. Niin, sä näet tätä päiväkodeissa, kun sä käyt siellä. Kyllä. En ole onneksi kohdannut ihan niin kuin, semmoisia niin kuin toistuvia kiusaamisdynamiikkoja, mitä ehkä on enemmän just peruskouluissa, varsinkin niin kuin isoissa, jos on isot koulut ja isot ryhmäkoot. Mutta se on ehdottomasti kyllä semmoinen vähintään viikoittainen tavallaan rituaali, joka on niin kuin tietyllä tavalla tosi lohdullista siinä, että sinä pedagogina siinä tilanteessa, sinä kasvattajana, niin sulla on vielä tietyllä tapaa niin kuin suurempi tai laajempi mahdollisuus vaikuttaa siihen malliin, joilla ne lapset suhtautuu itseensä ja toisiinsa. Aivan. Ihan lähtien niin kuin vaikka siitä, että meillä on tässä ryhmässä sääntö, että kaikkien kanssa niin kuin leikitään. Ei klikkiydytä sillä tavalla, että jää niitä ulkopuolelle jääneitä. Niin tämä on tätä sosiaalistamista. Tämä on nimenomaan tätä sosiaalistamista ja tämä on sitä työtä, joka valmistaa ja ikään kuin luo vähän niin kuin semmoisen teflon pinnoitteen tavallaan sille, että sit myöhemmissä elämänvaiheissa ja kehitysasteissa se ei ole niin, on jotain resistenssiä sille, että käsittää sen, että sillä on niin kuin tuhoisia seurauksia, jos mä joko niin kuin, jos mä suljen jonkun toisen ulkopuolelle tai jos mut suljetaan sosiaalisen kanssakäymisen ulkopuolelle. Aivan. Mitäs sitten se, että kun jotkuthan kuvaa sitä jälkeenpäin niin, että nimenomaan se, että on itse joutunut ensin kiusatuksi, niin on johtanut siihen, että kun on vaihtanut koulua, niin on lähtenyt suoraan kiusaamaan muita, jotta ikään kuin suojaa itsensä siltä, että ei joudu enää kiusatuksi. Onko tässä tähän niin kuin tätä, kun tämä Fromm puhuu siitä, hän käyttää paljon tätä sadismitermiä, että se on niin kuin tätä tuhoavuuden, että kun hän jakaa niin kuin, että on elämää edistävä toiminnat ja sitten elämää tuhoavat toiminnat. Vähän tällainen niin kuin halkipoikki pinoon, niin sitten voidaan ajatella niin kuin kaikista käyttäytymisistä, että kumpaan leiriin tämä kuuluu, mikä on aika niin kuin, ihan niin kuin pätevältä kuulostaa, kyllä, että jos siis alkaa miettiä, että mikä niin kuin funktio milläkin käyttäytymisellä on. Kyllä. Niin mitäs tosta? Ehdottomasti siis siinä on ehkä sellainen hyvin tämmöinen jälleen kerran intuitiivinen ymmärrys, usein totta kai niin kuin tiedostamaton ymmärrys siitä toisesta ikään kuin peilaamisilmiöstä, josta Fromm puhuu myös. Eli että sadistin seurassa tai läheisyydessä on aina riski joko itse tulla sadistiksi tai masokistiksi ja ikään kuin alistua siihen valtadynamiikkaan, jota toinen ikään kuin yrittää juntata läpi. Ja siinä on, mä sanon, niin intuitiivinen ymmärrys ehkä siinä mielessä nimenomaan, että kummassakin tapauksessa niin se riski ainakin sen niin kuin lapsen mielessä siitä, että on itse, joutuu taas olemaan se alistuva, se
joka jätetään ulkopuolelle, johon jopa saattaa kohdistua väkivaltaa, niin se riski pienenee siitä, että saa itse olla ikään kuin se saapas, joka potkii. Kyllä. Ja tietyllä tapaa siis mä näen samaa dynamiikkaa nimenomaan oikeistopopulismissa siinä, että ideologiana se hyvin harvoin tarjoaa niin kuin eväitä tai apua siihen, tai neuvoa siihen, että kuinka sä voit olla niin kuin paras versio itsestäsi, kuinka sä voit menestyä ja kukoistaa, kuinka sä voit edesauttaa sun rakastamien niin kuin, ihmisten menestystä tai kukoistusta. Sen sijaan melkein kaikki oikeistopopulistinen diskurssi keskittyy siihen, minkä takia sinä et menesty, minkä takia sulla ei ole tiettyä koulutustasoa, minkä takia sulla ei ole tiettyä palkka-astetta. Ei siis sillä, että tämä ajattelu perustuisi mihinkään materiaalisiin olosuhteisiin, vaan ennemmin siihen, että löytyy vihollinen. Kyllä, se orientointi lähtee siitä, minkä takia sinun on huono olla, ei siitä, miten sulla voisi olla parempi, niin kuin, miten sun vointi voisi olla parempaa. Niin. Eli se niin kuin puhuttelee itse asiassa uhripositioa. Kyllä. Että ihminen, joka kokee olevansa olosuhteiden uhri, joka ei ole löytänyt sitä toimijuutta itsessään, Kyllä. niin on alttiimpi astumaan niin kuin tähän lankaan. Kyllä. Ja tämän takia myöskin niin kuin, tämmöinen niin kuin poliittisen kompassin kontekstissa niin kuin tämmöiset keskiasteen tai keskusta puolueet niin on menettämässä kannatusta vuosi vuodelta enemmän ja enemmän. Sen takia, että jos oikeistopopulisti edes kertoo sulle jonkun syyn, vaikka se olisi väärä, jos se kertoo sulle jonkun syyn siitä, minkä takia sä voit huonosti, niin se on silti paljon mukaansa tempaavaa ja uskottavampaa ja inspiroivampaa kuin ikään kuin tämmöinen ignorointi siitä kaikesta niin kuin, pahoinvoinnista ja niin kuin uhripositiosta, johon sinä olet jo joutunut. Joten ei ole mitään niin kuin, siinä status quossa ei ole mitään, mitä itse kokisi niin kuin tarpeelliseksi säilyttää. Muuta kuin ehkä tietyt jäänteet niin kuin, entisistä esimerkiksi sosiaalisista arvoista, niin kuin vaikka just ahdistus siitä, että queer-ihmisiä ikään kuin sallitaan tai sallitaan tulla normalisoiduiksi. Pitkä vastaus. Pitkä vastaus. Sulta ei taida lyhyitä saadakaan. Hupsista keikkaa. Joo. Sitten täällä on tämmönen näitä ikään kuin vaihtoehtoja sille, että jos ei ihminen ikään kuin kasva ihan kokonaiseksi, jos hän ei ikään kuin identiteetti ei kehity ihan päätyyn saakka, eikä hänestä tule niin kuin erillistä kokonaisvaltaista ja monitahoista ihmistä, jossa on tosiaan kaikenlaisia puolia niin, että hän pystyy tavallaan tunnistamaan itsessään, että kyllä löytyy hyvää ja pahaa ja parhaani yritän ja se pitää riittää, mutta aina voi oppia jotain uutta. Kyllä. Niin jos hän jää ikään kuin vähän siihen keskivaiheille, niin Frommin mukaan ihminen ikään kuin tarvii sitten ikään kuin sellaiseksi täydentäjäkseen toisen, joka voi ikään kuin kantaa itsessä sitä toista puolta, jota omassa itsessä on vaikea nähdä. Kyllä. Ja näin syntyy nämä sadisti-masokisti-liitokset, jossa ikään kuin kumpikin tarvitsee toista ollakseen kokonainen. Kyllä, aivan. Mikä tuntuu tosi järkeenkäypältä ja niin kuin ihan siis omissa niin kuin,
ihmisten kanssa kanssakäymiskokemuksissa tosi uskottavalta siitä, että jos sulla on niin kuin just tämmöinen alikehittynyt tai muuten vaikeasti siedettävä osa sun persoonasta, on silti tarve ikään kuin niillä kahdella magneetilla on ikään kuin silti tarve päästä toisiinsa kiinni, mutta siinä on välissä jotain. Siinä on välissä se sun minuuden erottelu ja lokerointi, joten voi olla tosi katarttista, vaikkakin tosi epäterveellistä saada se kokemus siitä ikään kuin kaikuluotaimen tavoilla, nähdä sitä omaa varjoa tai kehittymätöntä puolta toisessa ihmisessä, Kyllä. joten se voi ikään kuin luoda illuusion siitä, että illuusion nimenomaan siitä kokonaisuudesta, siitä, että tässä minä seison kahdella jalalla, vai no toinen on tuon toisen, mutta seisonpahan silti. Kyllä. Ja sitten tämä yin-yang-ajattelu tuli mieleen siinä että jokaisessa sadistissa elää piilossa masokisti ja jokaisessa masokistissa elää sadisti, jotka ehkä pilkahtaa välillä esiin. Tuossa Hitler-kuvassa hän kuvaa sitä, kuinka sadistisesti hän kohteli niitä naisystäviään, joista 4 päätyi tekemään itsemurhan oltuaan suhteessa Hitlerin kanssa. Ja sitten kuitenkin hänellä oli tämä masokistipuoli, joka pääsi sitten joissain seksisuhteissa esiin. Kyllä. Niin sieltä löytyy sellainen kuuluisa case-esimerkki täällä. Joo, sitten on niinku toinen vaihtoehto tällä keskeneräisyyden tiellä on sitten tämä narsismi, mistä mulle tuli sellainen olo, että tämä on jotenkin kans tähän aikaan hyvin sopiva kuvaus ihmisestä. Eli ihminen tavallaan niin kuin rakentaa tunnesuhteet suhteessa itseensä, ehkä niin kuin pettyneenä tai pelästyneenä siitä, jos on joutunut tällaisten niin kuin tuhoavien ihmissuhteiden niin kuin kokijaksi. Kyllä. Niin ikään kuin pelastautuu tällä narsismilla. Ja ihminen, joka käpertyy sillä tavoin itseensä, niin voi kehittää sit myös niin kuin neuroottisen suhteen omaan itseen, kun se tavallaan täyttää maailman, se oma itse. Kyllä. Tulee mieleen tuosta ikään kuin narsismiin tukeutumisesta. Nämä hiljattain vähän niin kuin julkiselle areenalle tömistelleet tekstimalliset tekoälyt ja kuinka niiden tämmöiset niin kuin puhefunktiot toimii monille tosi traagisesti ikään kuin tämmöisenä korvikkeena sille, jos elämä on hirveän yksinäistä, sut on eristetty ja atomisoitu kaikista muista sun niin kuin sosiaalisista verkostosta. Nyt kuului pikkusen uhripositio tuossa, oliko se tarkoituksellista? Sehän voi myös olla siis niin, että ihminen itse eristäytyy tai... Niin, kyllä, se on ihan totta, Aivan, totta. Joo. Tuli ehkä tämmöisiä systemaattisia syitä siihen, minkä takia niin kuin, tätä ongelmistoa puhkeaa monilla. Kyllä. Mutta niin tosiaan, niin se voi olla hirmu humalluttavaa jopa, semmoinen aina saatavilla oleva hännystelijä, jonka totta kai tavallaan se funktionaalinen tehtävä on pitää ihminen tavallaan keskustelemassa sen tekoälyn kanssa niin pitkään kuin mahdollista, jonka ihminen totta kai käsittää sitten niin kuin tämmöisenä pitkäjänteisyytenä ja ymmärryksenä, mitä kukaan ihminen ei ole koskaan ennen antanut mulle. Joo, tästähän tulee muuten assosiaatio siihen joidenkin psykoterapeuttien huoleen, että
ChatGPT voi korvata myös terapeutin, koska se on ihan totta, että terapeuttihan, niin tämmöinen niin elävä terapeutti, niin meikäläisethän mallintaa jotenkin niin kuin sitä suhdetta toiseen. Ja suhde Kyllä. toiseen, niin sehän on peili. Joskus se näyttää asioita, mitä ei ole kiva katsoa. Kyllä. Mutta tämmöinen tekoälyterapeutti, se ei muuta kuin validoi, Kyllä. ei tarvitse niin kuin lähteä kehittymään minnekään, joten se voi olla kyllä tietyissä tapauksissa ykkösvalinta joillekin. Kyllä, nimenomaan. Ja se on tietyllä tapaa tosi kyynistä, millä tavoin siis monia, varsinkin silloin kun nämä työkalut oli niinku ihan tuliteriä ja niinku täysin uusi tämmöinen niinku hyödyke, niin usein just sana terapeutti, oma henkilökohtainen terapeutti tai mentori tai coachi tai mitä ikinä muutakaan, niin nämä oli niinku ne termit, joilla sitä työkalua mainostettiin. Ei tietenkään sillä erotuksella, että terapeuttia esimerkiksi voi rajata tietynlaiset niin kuin eettiset niin kuin kanssakäymisen ohjeet siitä, että kuinka läheinen voi olla hoidettavan kanssa. Harjoitellaan myös sitä erillisyyttä. Kyllä, ja se, että se kapasiteetti on totta kai rajallinen. Kyseessä on ihminen, joka tekee sitä ihmistyötä työkseen. Kyllä. Niin, ja mä ajattelen, että siinä terapiakontekstissa nimenomaan silloin kun on ongelmana tämä kohtaamattomuus, että terapeutilta ikään kuin kaipaa tosi paljon tätä validaatioa ja tätä, että joku niin kuin ymmärtäisi mua vihdoin, niin mä ajattelen, että on tavallaan tärkeä myös niin kuin ne hetket, jolloin terapeutti ei ymmärrä eikä tavoita sua. Kyllä, ja sitten kuitenkin hahmottuu se, että mä oon terapeutille niin kuin merkityksellinen ja hän tekee parhaansa. Mä ajattelen, että tämä on, niin kuin, mä itse ajattelen niin kuin omista terapioistani, että tämä on ollut mulle se hedelmällisin juttu, että mä oon ymmärtänyt, että oikeasti, että tässä on niin kuin hyvä terapeutti ja sekään ei aina ymmärrä mua. Kyllä. Täydellistä ei ole ja se tavallaan just se erillisyys. Se erillisyys on aina. Kyllä. Ja sitten jos joku niinku hetkittäin saa kiinni mun kokemuksesta, niin se on todella sehän arvokasta. on tähtihetki. Kyllä. Ja musta tuntuu, että tavallaan tämä voi olla vähän niinku vaikeaa ymmärtää, että sellaista parisuhdetta, sellaista vanhempisuhdetta, sellaista terapeuttia ei ole olemassa, joka aina, joka hetki tavoittaisi sut ja ikään kuin silittäisi myötäkarvaan. Ja sitä varten me tarvitaan toisiamme, että me nähdään myös niitä varjopuolia itsessämme. Kyllä. Ja tätähän taas se tekoälyterapeutti ei pysty tekemään, koska se tosiaankin, niin kuin sanoit, että on rakennettu sen ihmisen hännystelyn ja sen käyttöajan maksimoinnin niin kuin tavallaan perustuksille. Niin, että se on tämmöinen niin kuin asiakaspalvelija. Asiakas on aina oikeassa. Kyllä. Koen ehdottomasti samalla tavalla omista terapiakokemuksista, että se on ollut mulle hirmu tavallaan formatiivinen ajatus ja käsite. Nimenomaan se, että se on niin kuin Hollywoodin keksintö, se, että on tämmöinen ihminen, joka täydentää minut. Niin, tai sitten se on se on mahdollista vaan silloin, nimenomaan kun joku puoli itsestä on tosi alikehittynyt ja vaatii sen symbioosin nimenomaan. Että se on sellainen äärimmäisen arvokas asia, joka on yhtä aikaa myös kuulostaa tosi vaisulta ja sellaiselta niin kuin hyvältä omassa elämässä, jonka on tosi vaikea kilpailla sen lupauksen kanssa esimerkiksi, että tämä ihminen tai koje voi tarjota mulle niin kuin täysin ehdottoman tuen ja
täysin rajattoman niin kuin, pääsyn siihen omaan emotionaaliseen resurssiin milloin tahansa. Niin, se tavallaan tuottaa sitten sen narsistisen niin kuin lenkin, jossa mä pääsen takaisin itseeni. Kyllä. Et se ei niin kuin ratkaise tätä erillisyyden ongelmaa. Kyllä. Joo. Sitten tuolla on tuosta väkivallasta tämmöisenä niin kuin jatkumoajatteluna. Eli silloin kun meillä on semmoista tyhjyyden kokemusta, jos ikään kuin elämä toistaa itseään, niin toi oli tosi kiva, kun toi From mainitsi tästä, että meille ei, niin kuin, ihmiselle ei riitä se, että me pysytään hengissä, se, että me syödään ja nukutaan ja syödään ja käydään ehkä töissä ja nukutaan. Se ei tavallaan täytä ihmisenä olemisen kriteerejä. Että meidän pitää saada niin kuin löytää joku tarkoitus tai joku suurempi ja meidän pitää niin kuin kilvoitella rajojen kanssa. Ja siinä taisi olla haaste tähän niin kuin Maslown tarvehierarkian ajatukseen. Aivan, niinhän se olikin. Hyvä muistutus. Eli hän vähän niin kuin mun mielestä ampui alas tämän Maslowin tarvehierarkian sillä, että mistäs mä sen kohdan löydän. Tosiaan, että ihminen tarvii niin kuin elämän, joka on elämisen arvoista, Kyllä. joka on mielekästä. Ja näiden intohimojen ajamat ihmiset panevat alttiiksi vaikka henkensä. He saattavat tehdä itsemurhan, jos he eivät voi päästä siihen, mihin heidän intohimonsa heitä käskevät. Mutta he eivät tapa itseään seksuaalisesta tyydyttämättömyydestä eivätkä nälästä. Aivan. Eli niin kun, mä ajattelen, että tämä on myös se, mitä voidaan poliittisesti käyttää hyväksi. Että tavallaan just tässä vihollisten etsinnässä voidaan tarjota myös ihmiselle joku syy elää. Kyllä. Että jos on ja joku kollektiivinen vihollinen tai syntipukki, jonka tuhoamiseen voidaan käyttää niin kuin näitä lyhyitä päiviä. Kyllä. Ja syyn sietää sitä yhteiskunnassa esiintyvää kurjuutta ja epätasa-arvoa kyseenalaistamatta kuitenkaan sitä, minkä takia omat materiaaliset olosuhteet huononee, kun toiset rikastuu. Se on ikään kuin semmoinen, vähän niin kuin jatketaan leipää petulla tyylinen tämmöinen niin kuin nimenomaan sosiologinen taktiikka antamaan se hierarkian, se pyramidin korkein palanen, jotta kyky nimenomaan sietää näitä puutteita, jotka voi olla niinkin radikaaleja kuin vaikka, että oma niin kuin, ruoan saanti on epävarmaa tai jotain tällaista. Niin resursseista luopuminen on aina tuskallista. Kyllä. Joo, ja sitten tosiaan, jos ei ole tätä niin kuin elämää suurempaa syytä tai tarkoitusta, niin ihminen kokee nopeasti tyhjyyttä. Ja meidän aivot on rakennettu niin, että me tarvitaan niin kuin ärsykkeitä, virikkeitä, actionia. Ja jos ihmiselle ei sitä ole, niin nämä väkivaltasisällöt voi tavallaan tarjota sinne tyhjyyteen edes jotain. Ja näissähän näki sitten tämän jatkumon niin, että siinä missä aluksi saattaa riittää se semmoinen passiivinen väkivaltasisällön kuluttaminen, niin vähitellen ihminen ikään kuin tarvii lisää. Niin joo, ja tuossa oli myös se linkki tuonne historiaan, että tosiaan Rooman kolosseumillehan ihmiset on kerääntynyt myös katsomaan siis väkivaltaa ja telotuksia, Kyllä. ja se on ollut niin kuin suurinta viihdettä. Että tavallaan tämä, mitä olen itsekin taivastellut, että mistä se tulee se pahoinvoivien nuorten tarve
kuvata näitä satunnaisia uhreja, joita he potkii ja nöyryyttää, niin tämähän on ollut tosiaan aina ihmisellä tämmöinen tyhjyyden täytön yksi keino. Niin, ja julkiset teloituksethan on niin kuin tämmöinen seurannut meitä niin kuin hyvinkin pitkälle täällä niin sanotussa globaalissa pohjoisessa, jossa liberaalin demokratian ja vapauden ja tasa-arvon periaatteiden pitäisi tarjota tietynlaista turvaa, niin esimerkiksi Ranskassakin on vielä, muistaakseni, olikohan se nyt 90-luvulla, niin on ollut niin kuin hiljattaisin julkinen teloitus, Käsittämätöntä. mikä on sinänsä... Joo. En mene ihan vuosikymmenestä, saattoi olla 80-luku myös, mutta kuitenkin niin kuin pitää tarkistaa. Seuraavassa jaksossa yhtä kaikki voidaan korjata tämän jakson virheet. Kyllä. Joo, tosiaan, ja tavallaan se väkivallan raaistuminen johtuu taas siitä ikään kuin toleranssista, mikä meillä aina tulee, että mehän niin kuin tylsistytään aina semmoiseen, mikä on jo arkipäivästä, että jos sitä tyhjyyden kokemusta on, niin se passiivinen niin kuin videoiden katselu ei riitä loputtomiin, vaan sit pitää niin kuin lähteä jo itse... Nylkeminen nähty jo. Niin, että pitää tavallaan saada niin kuin rajumpaa sisältöä ja ehkä niin kuin itsekin sitten kokeilla, miltä tuntuu tehdä joku väkivaltainen teko. Siirtyä niin kuin tarkkailijasta tavallaan aktiiviseksi toimijaksi. Kyllä. Ja joo, että tavallaan niin kuin se tyhjyyden kokemus on siis vaarallinen tämän mukaan. Kyllä. Mähän olen psykologina aina kannustanut ihmisiä niin kuin siedättämään itseään tylsyydelle, ja ikävystymiselle, mikä on jonkunlainen niin kuin ehkä tyhjyyden niin kuin esiaste. Mutta mä ajattelen, että jos sitä niin kuin harjoittelee sellaista pysähtymistä ja tyhjyyttä ja ikään kuin sellaista virikkeettömyyttä pikkusen sietämään, niin se myös niin kuin kutsuu meillä usein sen luovan puolen esiin. Kyllä. Joka sitten taas aktivoi meitä paljon niin kuin pitkäkestoisemmin kuin tämmöinen niin kuin pikaruoka-ärsyke, tää niin kuin jotkut videot. Nehän on niin kuin ulkopuolelta tulevaa ärsykettä. Kyllä. Että sellainen niin kuin uppoutuminen, perehtyminen ja sitten oman luovuuden löytäminen, niin mä ajattelen, että silleen voi pelastua niin kuin tämmöisiltä tuhovieteiltä myös. Kyllä. Claes Andersen hän sanoi, että joutilaisuus on luovuus vaatii kehittyäkseen joutilaisuutta. No ehdottomasti joo, kyllä. Että jos sen itsekin kyllä tietää, että jos on niin kuin liian kiirettä, täydet päivät, niin silloin ei tule mitään niin kuin luovaa tehtyä. Kyllä. Ja se ikään kuin joskus pelottaakin, että olenko menettänyt tämän puolen, mutta sitten se ikään kuin kalenterin tyhjentäminen ja yksin oleminen usein kutsuu sen sitten uudestaan. Kyllä, se on vähän niin kuin lihas, joka surkastuu välillä, mutta siihen kertyy sitä massaa taas sit yllättävän nopeasti, kun saa sen vapauden olla pitkästynyt. Joo, sitten nämä tuollaiset sisältöjä sille tyhjään elämään niin voi tuoda tällaiset esimerkiksi kostot. Verikosto oli täällä yhtenä esimerkkinä, että voi tavallaan niin kuin saada isomman merkityksen omalle elämälle sillä, että kostaa jonkun aiemman vääryyden, joka on tehty vaikka jollekin sukulaisille. Kyllä. Ja näissä on meillä
nämä on tällaisia lajityypillisiä. Nämä on näitä ihmisen valintoja, että otanko vesivärimaalauskurssin vai kostanko viimein siitä, kun serkkuani joku tönäsi päiväkodissa. Joo. Joo, voisin antaa tähän väliin 5 minuutin varoituksen. Selvä. Katsotaanpas, mitkäs oli sellaisia, solmia rusetti tähän väliin. mitä ei ainakaan saanut jättää sanomatta. Tämä on kyllä semmoinen runsauden sarvi. On kyllä, että No tällainen noidankehä, mä aina tykkään noidankehistä, kun mä huomaan, että ihmiset usein päätyy ikään kuin hakemaan ratkaisua jostain ja sitten päätyykin ikään kuin sinne lähtöpisteeseen. Niin tämä, että sadismi ratkaisuna yksinäisyyteen ja voimattomuuteen tuottaa lopulta aina eniten yksinäisyyttä ja voimattomuutta. Eli tavallaan se tuhon Kyllä, tie on semmoinen, mikä tuottaa sitä tyhjyyttä lisää. Ehdottomasti. Se on se tavallaan nihilistinen itseään toistava sykli nimenomaan. Kuinka se, no just esimerkiksi se väkivallan teko voi jarruttaa tietyissä tilanteissa sitä tyhjyyden tunnetta, mutta se painaa sitäkin syvempänä sitten, kun ikään kuin se joko oma kapasiteetti tai muut ihmiset ympärillä, joita pahoinpidellä tai käyttää hyväksi, olisi sitten fyysisesti tai emotionaalisesti tai sosiaalisesti, niin kuinka se ankkurin lailla painaa sit siinä vaiheessa. Joo, nyt tuli mieleen, että tämä Frommin käsitys tuosta väkivallan jatkumosta, niin sehän on hyvin tähän aikaan sopiva ajatus myös siinä, kun tuohon mustasukkaisuuskirjaan, kun tutkin tätä lähisuhdeväkivaltaa, niin sehän on nimenomaan sellainen, että se alkaa pienestä. Kyllä. Se alkaa ikään kuin sellaisesta huomaamattomasta vähättelystä, ohittamisesta, mitätöimisestä. Ja sitten kun siihen tavallaan se toinen osapuoli tottuu ja oppii ikään kuin ohittamaan sen, ei enää noteeraa eikä puolustaudu, Kyllä. ei ehkä herätä juuri edes reaktiota toisessa, niin reaktiothan on ne, mitä me yleensä haetaan silloin, jos meillä on näitä väkivaltapiirteitä, niin sitten lisätään ikään kuin sitä lisää intensiteettiä hönkää, siinä. niin, että sitten ne fyysisen väkivallan teot on yleensä tavallaan semmoisen pitkän nimenomaan noidankehän tuotetta. Kyllä. Että tämä ikään kuin, mä ajattelen niin kuin, kun jokaisessa meissä on niin kuin meillä on niin kuin ne uhkajärjestelmät on niin kuin kaikissa rakennettu, niin jotenkin sen oman suhde vihaan, kuinka mä saan sen niin kuin hyötykäyttöön. Vihahan Kyllä. on niin kuin tärkeä just siinä, että mä tunnistan ne rajat ja ikään kuin pysäytän väkivallan hyvin varhaisessa vaiheessa. Kyllä. Silloin kun se osuu muhun tai silloin kun se osuu johonkin toiseen. Ja se on niin kuin tämmöinen niin kuin elämää edistävä voima. Ehdottomasti. Siinä on paljon valjastettavaa ikään kuin. Ja on tosi reduktiivista. Edelleen musta tuntuu, että monissa paikoissa käsitteellistetään vihaa, ärtymystä ja kiukkua niin kuin hyvin negatiivisin termein nimenomaan, mutta se on todella reduktiivista. Se unohtaa täysin sen arvon siinä, miten me voidaan suojata itseämme siltä väkivallan kierteeltä. Kyllä, että jos mietitään ihmisen tuhoavuutta, niin ne nimenomaan niin kuin menee tällaisiin kollektiivisiin kuvioihin, ne on niin kuin vaarallisimpia, just nämä tällaiset joukkojen valjastaminen Kyllä. tuhoamaan.
mobilisoivat intohimot, niin kuin Umberto Eco kirjoitti. Joo, tai sitten tällaiset niin kuin just symbioottiset suhteet, missä ne rajat on hämärtynyt, niin siellä on sitten niin kuin näitä mikrotason seinien sisällähän niin kuin iso osa väkivallasta tapahtuu. Kyllä. Ja osa siitä on tosiaan sellaista huomaamatonta naljailua, väheksymistä. Kyllä, ja suomalaiselle vähättelyä. tyypillistä tällaista, jossa on aina se tietty niin kuin perääntymiskohta, jossa on aina se... Läpällä vaan. Kyllä, tässä. se on tämmöinen niin kuin Schrödingerin pottuilu. Eli sillä hetkellä, kun se pahvilaatikko avataan, niin siitä aina tulee sama vastaus. Mähän vaan vitsailin. Tai, Eikö sulla huumorintajua? Eikö sulla ole huumorintajua? Joo, kannustan olemaan tylsä ja huumorintajuton ja tavallaan niin kuin muistamaan se, että se ystävällisyys ja muiden kohteleminen niin kuin reilusti ja kivasti, niin se on niin kuin sen turvallisen tilan perusperiaate. Kyllä. Sinne ei silloin tällaiset läpällä vittuilut niin kuin mahdu. Et mun mielestä siinä kannattaa olla ihan semmoinen ei-huumori. Kyllä, tai ja tiukka. Ole tiukka, Piko. Kyllä. Siitä me tultiinkin hyvin tähän toivoon ja toiveikkaaseen loppukaneettiin. No niin, joo. Jo etukäteen sovittiin, että kun on niin synkkä tämä aihe, niin jotain sokeria pohjalle nyt tässä litkussa. Hyvä nyt, että saatiin kuitenkin toi viha seivattua tästä, että kun varmaan siis monelle tulee ihmisen tuhavuudessa, niin ensimmäisenä mieleen viha. Mutta että tosiaan sillä ei juurikaan ollut tässä roolia. Joo, eli mä lainaan nyt täältä Frommilta täältä kirjan loppupäästä, että usko merkitsee uskaltamista, mahdottoman ajattelemista ja samalla toimimista sen puitteissa, mikä on todellisuudessa mahdollista. Toivo on kärsimätöntä ja aktiivista. Se etsii yhtä mittaa toimintamahdollisuuksia kaiken sen piiristä, mitä todellisuudessa voi tehdä. Kriittinen ja radikaali ajattelu kantaa hedelmää vain, jos siihen liittyy eräs arvokkaimmista asioista, mitä ihmisessä voi olla, elämän rakkaus. Aivan. Eli olkaa toimijoita, vastustakaa pahaa, vastustakaa väkivaltaa jo sen ensimerkeistä. Tunnista itsessäsi, meissä on kaikissa nämä piirteet. Välillä tulee ehkä heijastettua paha johonkin toisaalle. Ota koppi. Se on sinun. Juuri näin. Komandante Guevaran sanoin, niin rakkaus kanssaihmistä kohtaan on vallankumouksellisen tärkein piirre. Hei, kiitos paljon kun katoit tai kuuntelit Sapientisat podcastin. Tilaa ihmeessä kanava ja tykkää, jos tää oli sun mieleistä sisältöä. Heippa! Moi moi!